mustikkia tossa ollut, kun tässä on. Onhan niitä mustikata linnuille aina sen verran. Juolukkoakin varmaan on. Tässä olisi missä. Se on varmaan vesilintuja ollut tässä. Vähän yleensä kasvaa niistä. Niin, ne se kasvaa. Sitten kun keräsivät vähän, niin ne se vähän sanoo, että ne on ihmiset suuri. Ihmiset kerran. Ihminenhän se on ihmisiä. Vanhat ihmiset on toinen taivu ennen. Ne keräsivät ihan hyvin. Se löysi, että ne alkaisivat. Vähän jarrutella. Sitten varokaa sormia. Jumala kyllä kuulee, jos sitten joku edesmenneen nimi tulee mieleen, niin sinä sen mielessäsi lausit. Minulla ei ole kynää. Tässä on täällä. Tuolla. Jumala kuulee kyllä, kun sinä sen nimen huokaset mielessäsi, ettei ole mitään hätää sen suhteen. Ja kuuleepa vielä senkin, jos me unohduksen vuoksi unohdetaan joku, niin hän senkin tietää. Kiitetty on Jumalamme alati nyt aina ja iankaikkisesti. Jakakaa tulta tuohon. Halleluja, halleluja, halleluja. Autuaisse, jonka sinä valitset ja otat tykösi, oi Herra. Hänen muistonsa pysyy polvesta polveen. Hänen sielunsa tulee hyvyydessä olemaan.
olet aina lautalampas. Kutsu minut järvi kesti oin vapahtaa ja pelastaa minun. Miten olet sinä, Herra, opeta minulle jäsi. Keskellä oli ja kummalla puolella tää on aika kannattaisi tulla tänne. Keskellä teljoa istuvat kuulkaa tänne päin. Tämä vene on niin keulapainoinen. Siis tuolla laitetaan. Onko tällä väliä tällä hankaimella kummipäin? Se on tuota hankaita. Lyhentäisimme alaspäin. Täällä on liikaa painoa. Siis pitäisikö se olla näin? Just niin päin, kyllä. Airon lohta. Niin, mutta se on tätä tanssia. Tai hankkain. Niin, onhan se riippuu kummalta puolen kattoo sillä. Kun lähdemme liikkeelle, aloitamme akatistoksen Jumalan synnyttäjälle. Olkapaikalla. Onhan me. Hyvä. Joo. Oletko valmis? Joo. Ja sitten entiseen malliin taas. Mikä tuon Jumalamme alati aina ja jan kaikki hetka ja kaikki se.